Biohakkerin käsikirja. Päivitä itsesi Jaakko Halmettojan, Teemu Arinan ja Olli Sovijärven kanssa. No niin, tervetuloa taas Biohakkerin käsikirjan podcastin pariin. Ja tällä kertaa meillä on studiossa olympiapikaluistelija Mika Poutala. Ja käytännössä ennen kuin lähdetään tähän haastatteluun, tänään aiotaan puhua muun muassa voittamisesta ja mitä se oikeastaan tarkoittaa, kun pelataan tuolla tasolla, kun ollaan olympiatason urheilija. Niin sitä ennen ehkä muistuttaisin siitä, että meillä on joulukuussa 10.12. Biohacker Summit, jossa nyt on ennakkolippuja ollut jaossa ja se rupeaa olemaan pikkuhiljaa ennakot täynnä, että kannattaa olla nopea, jos haluaa nopea pikaluistelijanomaisesti käydä hakemassa lippu, jos sinne aikoo tulla. Me on tuossa ulkomailla todella kiinnostavia vieraita, Marta de Braber esimerkiksi, joka on Quantified Self Europen perustaja ja Next Health-nimisen yrityksen yksi perustajista. Ja hän on tarkastellut digitaalista terveyttä paljon, mutta hän on myös implantti, tuntee muun muassa magneettikenttiä ja kertoo näistä ominaisuuksista. Me keskitytään tässä summitissa työn ja työviikon päivittämiseen, ja se tulee ole kyllä erittäin kiinnostavaa. Meillä on myös muun muassa Saku Tuominen siellä 9 to 5 Design ja Idealist-ryhmästä, ja puhumassa, että mikä oikeasti toimii tämän päivän työpaikoilla. Itse asiassa Mikan pongasi yhdestä Sakunkin järjestämästä tapahtumasta, ja Mika oli sen verran kiinnostaa kavereina, on kiinnostava tarina, niin ajattelin pyytää tänne podcastiin mukaan. Mutta biohackersummit.com kannattaa käydä tsekkaamassa se. Ja arvostettaisiin myös suuresti, jos sitten tykkää näistä podcasteista, niin iTunesissa käy antaa pienen arvion ja kommentin sinne. Me ruvetaan piakkoin sitten jakamaan jonkinnäköisiä biohackeripalkintoja sitten, jos me luetaan jotain näistä kommenteista tässä lähetyksessä ääneen. Eli kannattaa käydä heittää kommenttia sinne kehiin. Ja ilman pidemmittä puheitta, niin luovutan mikrofonin tässä vaiheessa myös Ollille. Mitä Olli sulle kuuluu että tässä alkaa pikkuhiljaa sullakin niin sanotusti mankeli jauhamaan ja töitä ja luentokeikkaa ja muuta on tiedossa. Joo, on se tässä jauhannut tässä pari kuukautta jo, että tuntuu, että vaan niin tahti kiihtynyt, mutta tosin mä otin pienen rauhoituksen tässä ja on tämä viikko niin lomaa ja painetaan huomenna mökille. Ja toki se tarkoittaa sitä, että mä teen siellä 10 tuntia kirjaa päivässä, eli ravintokirjan tekemistä ja yritetään tosiaan saada se tässä kuussa ulos, tai siis saadaan se tässä kuussa ulos. Ja joo. On muuta projektia, mutta ei ole vastaanottotyötä nyt tässä kuitenkaan joku viikkoa, mikä on ihan kiva. Sitten pääsee vähän muihin maisemiin. Joo, pitää vielä heittää ravintokirjasta sen verran, että nyt kun ollaan sitä tehty, niin vaikka itse sanonkin, niin oikeastaan nämä kirjaosiot on meille vähän semmoisia missing manuals, että kirja, mikä olisi itse halunnut lukea, niin sitä ollaan tässä tekemässä. Ja ravinto-osiossa ollaan käyty hyvinkin syvällisesti läpi vaikka suoliston toimintaa, ravinnon vaikutusta siellä. Ja myöskin sitten, jos ajatellaan laatutekijöitä raaka-aineessa, niin vertaansa vailla monessa tapauksessa kyllä omasta mielestäni. Siellä on erittäin arvokasta tietoa, se on ennakkotilattavissa myös. Ja webinaari on siitäkin tulossa, en tarkkaa päivää vielä, mutta lupaan, että siitä tulee vielä mielenkiintoisempi kuin näistä aikaisemmista monellakin tapaa. Mutta mitä jos lähdettäisiin Mikaa vähän haastattelemaan, jos Mika avaisit ehkä niin kuin lyhyesti se hissipuheen omaisesti, niin kuin, että miten susta tuli pikaluistelija tai ylipäänsä minkälainen urheilijatausta sulla on ja niin kuin, mitä on tullut puuhattu? Mä aloitin 7-vuotiaan pikaluistelun ja se oli ensimmäinen urheiluharrastus, mitä mä oon niin virallisesti jossain joukkueessa tai seurassa harrastanut. Ja se meni oikeastaan vähän sattuman kautta, että mun äiti, yksi vanha työkaveri, kysyi silleen, että haluaisiko pojat tulla kokeilemaan pikaluistelua. Ja minä ja mun isoveli mentiin sitä kautta luistelemaan. Yleensä mä ajattelen aina silleen, että ei vitsi, että oisinpa mä ollut pienenä sillä, että mä olisin katsonut olympialaisia telkkarista ja nähnyt jonkun huikean suorituksen ja hei, mä haluan olla tommonen. Mutta ei se ehkä ihan niin hieno tarina ollut mun kohdalla, mutta onneksi se sitten loppuun kohde on aina parantunut. Joo. Mitkä on ollut esimerkiksi semmoisia keskeisiä saavutuksia sun omalla uralla niin kuin tähän asti? No Suomen ennätyksiä rupesi tippua siinä, kun mä siirryin oikeastaan aikuisten sarjaan. Et siinä vaiheessa tavallaan mä en ole ikinä ollut hirveän lahjakas junioriurheilija ja en mä ehkä aikuisenakaan ollut niinku ihan hirveän hyvä
Ja oikeastaan mulla niin kuin 2007 vuonna tapahtui semmoinen käänne, mistä varmaan tänäänkin puhutaan jonkun verran, liittyy tosi hyvin tuohon asiaan, mutta niin kuin mä oon omasta mielestäni päässyt vähän niin kuin harrastelijana jopa olympialaisia asti, että sitä saavutusta varmaan ei ole hirveän monella, että mä olin semmoinen, että aina kun treenattiin, niin mä vedin kaikki niin kuin ihan täysillä 100 lasissa, mutta sitten kun treenit ohi, niin mä unohdin urheilun taas niin kuin seuraaviin treeneihin asti ja tavallaan tein ihan mitä sattuu ja söin ihan miten sattuu ja nukuin ihan miten sattuu, että se tälleen näin sille, että periaatteessa voi naureskella, mutta samalla niin kuin harmittaa tosi paljon, että siinä meni kyllä tosi monta vuotta niin kuin hukkaan tavallaan huippu-urheilu-urasta. Mutta tämmöisiä me ollaan. Niin, aivan. Sä oot paljastanut se potentiaali, mikä siellä on selkeästi ollut kytemässä. Tavallaan sitä on ehkä turhaa harmitella, koska kaikilla on joku merkitys, tapahtuu tiettyä aikaa. Ja sama esimerkiksi, että itsekin tuli miettiä, niin vitsi kun olisi tainnut opiskellessa näitä juttuja, niin olisi voinut vetää niin kuin paljon jotenkin tehokkaammin ja paremmin, mutta se on just se prosessi. Eli tavallaan niitä juttuja tulee ja sitten se herääminen tulee jossain vaiheessa. Niinpä. Siinä on joku juttu, mikä se laukaisee. Joo, ja on sitten silleen nyt, kun tavallaan on ruvennut puhua yrityksille ja muille tavallaan näistä asioista, tavallaan nimenomaan siitä, että jokaisessa ihmisessä on niinku ihan huikea potentiaali, että se pitää vaan niinku tuoda esiin, ja se vaatii erilaisia asioita, että sä saat tavallaan oman potentiaalisi esille. Niin onhan mun hyvä tarina, hyvä kertomus tavallaan siihen omakohtainen kokemus. Ei voi sitä niinku kieltää, että se olisi niinku huono juttu, mutta ei olisi mua haitannut, jos mä olisin vähän aikaisemmin tajunnut nämä hommat. Mutta sen takia mä olin esimerkiksi tänä aamuna niin nuorten olympialeirillä puhumassa tästä asiasta niin kuin kokonaisvaltaisena urheilijana elämisestä. Just sen takia, että vitsi kun mulle olisi joku sanonut nuorena tavallaan silleen, niin kuin joku tavallaan semmoinen huippu-urheilija, ketä mä itse arvostan ja katon ylöspäin. Kyllä mun valmentajat sanoi, että sun pitäisi laittaa ruokailu kuntoon, mutta se ei vaan saanut mitään tapahtumaa. Uskot sä, että sä oot lahjakas? No kyllä mä uskon, että mä oon lahjakas, joo. Koska mä tavallaan näen sen, että aika pitkälle lahjoilla mä tavallaan pääsin siihen pisteeseen, minne mä pääsin. Että kun mä en tavallaan niin kuin laittanut kaikkia peliä, silti tavallaan pääsi sinne, näin. Sanotaan 20 joukkoon maailmasta. Kyllä mä pidän, että se on niin kuin lahjakkuutta. Kyllä sitä voisi sanoa, että olisi mielenkiintoista tähän sitä geneettistä tavallaan niin kuin karttaa. Oletko tutkinut tai mitannut itseltäsi mitään urheilugeenejä esimerkiksi niin kuin räjähtävyyden tai voimantuoton tai tämmöisen osalta? En ole oikeastaan mitannut. Ja se, mikä niin kuin on edelleen niin kuin pikkasen mysteeri niin kuin henkilökohtaisesti tavallaan mun menestyksessä on se, että mä en ole hirveän vahva pikaluistelija. Ja kaikki taas niin kuin yleisesti ajattelee, että hei pikaluistelija, saa nähdä sun reidet. Niin. Tai sulla on ihan törkeät pakaralihakset tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten kun ne kysyy aina, että paljon sä kyykkäät. Ja sitten kun mä 2 vuotta sitten sanoin niille, että 130 kiloa mun maksimikyykky, takakyykky. Ja kuka tahansa muu pulliainen voi nostaa sen saman, kun treenaa 5 vuotta. Mutta se ei ole koskaan niin kuin tavallaan ollut mulle se kriittinen asia. Että jos mä vertaan niin kuin moneen muuhun huippuluistelijaan, niin voi olla, että mä kyykkään 40% vähemmän kuin ne. Mutta silti mä oon niitä nopeampi jäällä. Joo. Ja mulla on ponnistusvoima ja kaikki on läheskään niin hyvä kuin joillain muilla, mutta silti mä oon nopeampi kuin ne ekalla 100 metrillä. Mikä tavallaan... Selität sen? No mä selitän sen silleen, että tavallaan että mun tekniikka niin kuin toimii niin hyvin. Et pikaluistelu, mä aina sanon kaikille, että pikaluistelu on 70% tekniikkaa, 30% fysiikkaa. Aivan. Kun ihmiset yleensä ajattelee ehkä just toistepäin. Joo. Että tavallaan, että sitä korvaa. Ja nyt viime vuonna me lähdettiin yrittää sitä, että no mitä jos me nyt nostetaan voimatasoa tosi paljon, että tavallaan lähdekö mä niinku ihan karkuun kaikilta muilta. Ei se mennyt ihan suoraan niin. Toi on kiinnostavaa oikeasti, jos miettii tätä biohakkerointia niin kuin aiheena, jossa yksi sellainen perusteesi, että 20% voisi tuottaa 80% tuloksista. Ja jos ottaa tämän italialaisen matemaatikon Pareton lain, niin luonnossa ja monissa muissa paikoissa 20% usein vaikuttaa 80% tuloksista, niin tekniikka. Tässä, jos ottaa vaikka Tim Ferrissin, joka nyt on tällainen itsensä optimoinnin varsinainen mestari, niin hän lähtee usein etsiä sitä, että mikä on jossakin asiassa sen oppimisessa 20%, joka tuottaa 20% tuloksista. Sä voit tavallaan hakkeroida sen 10 000 tuntia harjoittelua sillä, että sä löydät just sen, mikä on se oleellinen juttu, mitä kannattaa sitten osata, että sä saat jo melkein feikata, että sä oot ammattilainen siinä. Ja hän mun mielestä käyttää muun muassa yhtenä esimerkkinä uintia. Uinti on sellainen, missä todella monella on aivan väärä tekniikka, ja monilla huippu-uimareillakin saattaa olla väärä tekniikka, ja kuka tahansa voi oppia, ja hän käyttää itseään esimerkkinä, on aina pelannut vettä, ja siis ei osannut uida, oli niin kuin älytön häpeä. Niin sitten kun treenasi sen tekniikan, ja se käytännössä oli sitä, että kuvattiin tyyliin videokameralla veden alla huippu-uimareita, ja katsottiin mitä tapahtuu, ja
ja löydettiin se oikea opettaja niistä kaikista uintiopettajista, ja sitten päästiinkin tavallaan siihen, että idea ei ole niin kuin kauhoa eteenpäin, vaan siellä on joku tavallaan semmoinen keskeinen juju ja pointti. En ole siis huippu-uimari, en osaa sanoa ja selittää sitä. Voidaan panna vaikka linkkeihin tästä sitten lisää infoa, niin tekniikka, olisiko tästä kysymys? Joo, miten tavallaan se on sulla niin kuin avautunut? Oletko nimenomaan just tajunnut sen, että sillä sä pääset niin tosi pitkälle, vai onko se tullut vahingossa vai? No kyllä se on ehkä vähän niin kuin vahingossa tullut jotenkin, ja mä en osaa niin kuin suoraan sanoa, miksi se on tullut, mutta mä huomasin jossain vaiheessa sen, kun kasvettiin niin kuin juniorista ja aikuisikää. Siellä rupesi niin kuin jengi tavallaan, ketä voitti mua juniorijäässä, niin rupesi tippua siinä yhdessä vaiheessa pois. Tavallaan, että on semmoinen kriittinen tavallaan niin kuin esimerkiksi sekuntiraja, 500 metrillä semmoinen 40 sekunnin alitus on semmoinen kriittinen. Että tosi moni tyyppi jäi siihen niin kuin 40 pintaan, mutta ei koskaan päässyt siitä aliin. Ja jotenkin siinä vaiheessa mä niin kuin tajusin sen, että mä itse niin kuin on tajunnut nyt siinä tekniikassa jonkun jujun, mitä valmentaja ei pysty opettamaan. Ja se on nimenomaan se, mihin jengi jää. Ja ne ihmiset tavallaan, ketkä ei pysty itsessään niin kuin tutkia ja itse hoksaamaan sitä tekniikkajujua, että miten sä saat siitä yksittäiset puristukset mahdollisimman hyvän tuoton. Jos sitä koskaan löydä, niin kukaan muu ei pysty sitä sulle opettaa. Se pitää tuntea, se pitää tavallaan etsiä ja löytää niin kuin itse. Ja se on mun mielestä yksi kriittisimmistä asioista. Pystytkö opettaa sitä? Mä pystyn antaa niinku vinkkejä. Se, miten mä annan vinkkejä, tai siis valmentajat antaa yleensä vinkkejä, että hei, purista sivulle, vie painoa sinne. Mä puhun yleensä tunteista. Että musta tuntuu, että mä mietin sitä, että minkälainen asento mulla on kaarteessa. Musta tuntuu, että mun oikea niinku kyynärpää koskee vasempaan polveen. Se on siis tavallaan, niin kuin mä sanoin, että se tuntuu siltä. Ja mä oon huomannut, että jengi niin kuin tajuu sen, kun ne ymmärtää, miltä se tuntuu. Ja se, että jos joku sanoo, hei, että työnnä sitä oikeaa olkapäätä alaspäin, joku toinen sanoo, että nosta vasenta olkapäätä, se periaatteessa tarkoittaa ihan samaa asiaa. Mutta joku toinen saa jostain pointista, joku toinen jostain, mutta mä tykkään tavallaan kertoa siitä, miltä musta se tuntuu. Ja mä oon huomannut, että tosi moni niinku tajuu sitä kautta oivaltaa se, okei, se pitääkin tuntua tuolta. Että mä en ole tajunnut sitä, kun joku on sanonut, että laita oikeat olkapäät alaspäin. Että se tuntuu siltä, mitä se tuntuu. Mä joitakin vuosia sitten tutkin muun muassa siis sellaista käsitettä kuin hiljainen tieto. Eli eksplisiittinen tieto on jotakin sellaista, mikä voidaan koodata paperille ja siirtää, vaikka biohackerin käsikirjalla. Mutta sitten on monia asioita, jotka voidaan niinku kuvata tämmöisen hiljaisen tiedon käsitteen, tai tacit knowledge on englanniksi se sana, explicit ja tacit kautta. Ja hiljainen tieto on usein jotain sellaista, mitä on tosi vaikea siirtää eteenpäin. Ja huippu niin kuin ammattilaiset jossakin asiassa ei välttämättä osaa kertoa sitä, mikä se juttu on. Jos sä kysyt vaikka huippuleipurilta, että miksi sun leipä on parempaa kuin kaikkeen muiden, saattaa puhua raaka-aineista ja saattaa puhua jostakin mistä ikinä niin kuin resepteistä tai vastaavaa, mutta todellisuudessa se saattaa olla se hiljainen tieto jossain aivan muualla. Ja tämä on niin kuin käytännön esimerkki Takeuchi ja Nonaka, jotka on tutkinut paljon hiljaista tietoa, niin leipureista erityisesti. Haluttiin tehdä leipäkone, eli miten tehdään maailman paras leipäkone. Ja ne yritti siis käytännössä niin kuin sitten simuloida niitä, että hyvät raaka-aineet, eikö niin, ja lämpötilat ja kaikki tällaiset, mutta sitten ne niin kuin, ei saanut millään oikeasti hyvää leipää, tuli raakaa jostain kohtaa tai palo jostain kohtaa, tai ei vaan jotenkin maistunut samalta. Ja sitten ne ratkaista ongelma sieltä, että insinööri teki vuoden leipää tai huippuleipurin kanssa, ja se kiinnitti huomioon vaivaustekniikkaa. Miten paljon ja millä tavalla se vaivasi sitä taikinaa. Tunne, että tuntuu. Ja sitten se tavallaan niin kuin lähti simuloimaan siihen koneeseen sitä vaivaustekniikkaa. Sen takia leipäkoneet aina vähän tärisee ja kaikkea tämmöistä. Se niin kuin oli sitten se clue siinä, että saatiin hyvä leipäkone aikaiseksi. Mutta toi on toinen kiinnostava juttu, että ammattilainen ei välttämättä osaa yhtään kertoa, miksi se on niin hyvä siinä, mitä se on. Kyllä. Voin hyvin allekirjoittaa sen, mutta sekin tavallaan sitten, mä oon niin kuin joutunut tavallaan itsessäni oikein ruveta pohtimaan just näitä asioita tavallaan, että mikä se oikeasti nyt on ollut se asia, että on pystynyt jollain tavalla selittää sitä. Ja sitten samalla tavalla, että kun miettii, että no mitkä asiat nyt ratkaisi sen, että mä jo nousin sieltä
sijoilta 20 sinne huipulle jossain vaiheessa, mitkä ne ratkaisevat tekijät on, niin en mä pystynyt sitä, kun joku kysyi multa, niin en mä pystynyt vastaamaan siihen mitenkään niin kuin heti, vaan mun piti oikeasti ruveta käymään läpi sitä asiaa, että mitkä mun mielestä on vaikuttanut siihen eniten, ja tavallaan käydä sitä prosessia, ja sitten kun mä tavallaan tajusin, että hei, ne on ollut noi ja noi, ja sitten kun sitä tuo ulos, niin se tuntuukin tavallaan siltä, että ne on nimenomaan ollut noi ja noi jutut. Että se vaatii itseltäkin tosi paljon just, että sä pystyt antaa ja avata jotain asiaa. Tästä voisi oivana aasinsiltana hypätä just siihen muutokseen, mitä sun tapahtui 2006-2007 välillä. Tuossa aikaisemmin ennen tätä podcastia vähän haastattelin sua, niin sä teit aika isoja muutoksia. Ja tavallaan sä rupesit niin kuin optimoimaan ja voittamaan vielä niin kuin enemmän. Eli mikä on se sun voittamisen filosofia, joka niin kuin matchaa esimerkiksi ihan, mitä me kutsutaan biohakkeroinniksi, on ihan täsmälleen samaa hommaa. No joo, siis homma lähti oikeastaan siitä liikenteeseen, että pienen pojan unelma oli päästä olympialaisiin. Ja 2006 vuonna pääsin vähän niin kuin vahingossa jo olympialaisiin. Ja sitten mä mietin sen, että no mitä nyt? Että mä oon saavuttanut urheilusta sen, mitä mä halusin. Ja rupesin miettimään, että onko jotain muuta. Ja siinä meni melkein vuoden verran aikaa, kun mä mietin sitä, että haluanko mä vielä vai en. Mä jatkoin luistelua, mutta 2007 keväällä mä päätin sen, että hei, nyt mä haluan oikeasti laittaa kaiken peliin, koska kyllä mä tiesin sen, että en mä ole niin kuin antanut kaikkea, niin mä en ole sitä koko potentiaalia vielä antanut. Ja 2007 vuonna mä tein semmoisen jutun, että mä kutsuin mun valmentajat paikalle. Mä sanoin niille, että hei, että tässä on harjoitusohjelma, revitään se. Revittiin harjoitusohjelma, heittiin se roskiin. Sitten mä sanoin, että siellä on toi ja toi treeni on hyviä, pidetään ne. Mutta niiden ympärille pitää rakentaa koko ohjelma, koska siellä on toi, mihin mä en usko yhtään, mitkä ei todennäköisesti kehitä mua yhtään. Ja lähdettiin rakentaa sitä, jolloin mä saan olla mukana siinä rakentamisessa, ja mä rupesin kokea tavallaan sitä enemmän omaksi. Mä sitouduin siihen totta kai paremmin, ja sen lisäksi niin kuin, mä rupesin uskoa siihen tekemiseen. Toinen asia, mitä me tehtiin, oli se, että mä sanoin, että nyt niin kuin selvitetään oikeasti, että mikä on järkevä tapa syödä, koska mä tiesin, että mun tapa ei ole järkevä. Mikä on se ollut? Ja no se oli just semmoista, että mä heräsin 9, vedin jonkun energiajuoma, menin treeneihin 10, 12 tulin treeneistä, vedin jonkun tyyli mikropizza, sitten illalla menin grillaamaan, vedin makkaraa ja lihaa, siis tämmöistä ihan sairasta, mitä ei niinku normaalikaan ihmistä vedä. Mut se oli niinku, sillä sä pääsit olympialaisiin. Sillä mä pääsin olympialaisia, se niinku ihan sairasta. Mä tänään luin 2005 vuodelta mun ruokapäiväkirjaa, mitä mä oon joutunut jotain niinku ravintoeksperttiä varten tekemään ja siis semmoista, että en mä usko, että kukaan ihminen on koskaan syönyt silleen kuin minä. Siinä oli siis jätskiä ja karkkia joka päivä ja siis ihan jotain sairasta. No kuitenkin, mä tein suht helppoa siitä. Mä en mennyt niinku ihan äärimmäisyyksiin, vaan mä tein sen, että okei, mulla on selkeä aikataulutus. Eli mä pyrin syömään 3 tunnin välein. Se oli niin kuin ensimmäinen, koska aikaisemmin oli tosi isoja breikkejä, ja sitten väliin mä tuntui, että mä syön koko ajan niin kuin jotain napostelia, jotain karkkia tai sipsiä tai jotain. Eli ei ollut kyllä, niin ei tullut sitä. Niin, nimenomaan. Joo. Ja että mä rupesin pitää tosi tarkkaan sitä tavallaan aikataulua, mitä mä syön. Ja toinen asia oli se, että mä rupesin syömään vaan niin kuin tervettä tai tuommoista normaalia, terveellistä kotiruokaa. Että niin mahdollisimman vähän tuommoista valmisruokia, mitä mä niin söin eniten oikeastaan. Ja sen lisäksi tavallaan mä pidin siitä kiinni, että joka ruoalla on hiilareita, proteiineita niin selkeästi ja sen lisäksi jotain salaattia tai sen tapasta. Ja koska ennen mä olin saattanut esimerkiksi syödä välipalaksi niin pelkästään jotain leipää ja jotain, millä mä tavallaan pidin 4 tuntia nälkää, siinä ei ollut yhtään proteiinia. Niinpä. Että että se oli. Se nälkä? Niin, pitikö se oikeasti nälkä? Ja sitten kun taas mä söin 4 tunnin päästä, oli niin törkeä nälkä, että mä söin niinku ihan överiksi, tavallaan ihan ähkyi itteni. Ja se oli niinku todella holtitonta hommaa. Ja ne oli oikeastaan ne 2 asiaa, mitä mä tein ruokailulla, mutta ne sai niinku todella ison muutoksen aikaan siinä, minkälainen fiilis mulla oli. Mulla ei enää tavallaan jäänyt treenejä, niinku tai tullut huonoja treenejä sen takia, että mulla oli huono olo. Just niin. Vaan joka kerta, kun menin treenaamaan, mulla oli tasainen energia, hyvä energia päällä, jolloin mä pystyn antaa niinku parhaani sille treenille. Ja se oli niinku tavallaan tosi iso muutos sit loppupeleissä, kun se rupesi kertaantua. Mulla ei mennyt niinku treenejä hukkaan, vaan joka ikistä treenistä mä saan niinku parhaan mahdollisen. Sitten 3. asia oli se, että mä rupesin nukkumaan. Ai jaa. Meinaat, että nukkuminen vaikuttaa urheiluun. Niin, näköjään. Siis sä pääsit nukkumatta syömällä karkkia ja jätskiä olympialaisiin. Niin. Ja se on niinku siis silleen, että
Kyllä se on niinku väärin muita kohtaan, mutta sen takia mä uskon niinku, ja myönnän olevani lahjakas, koska tuolla metodeilla pääsi olympialaisiin. Eli unesta, me ollaan kirjoittu mä en tiedä, ootko lukenut mitään meidän noista kirjoista vielä, tämän jälkeen ehkä oot, mutta siis unikirja on ilmaiseksi jaossa. Niin mitä käytännössä muutit? Rupesit nukkua tasaisesti vai aikaisesti se nukkumaan-aikaa vai minkälaisia niin kuin muutoksia käytännössä teit? Se lähti oikeastaan aika pitkälti niin kuin ajatusmallista. Mulla oli silleen ennen, että jengi pyysi mua, että hei, että 11 alkaa yöleffa, että mennään tsiikaan. Mä olin siinä, että totta kai mennään. Joo. Mä tulin 2 himaa, menin nukkumaan, seuraavana aamun piti herää 9 tai 8. Ja tavallaan mä en miettinyt sitä. Ja mun ajatusmalli oli nimenomaan se, että no ei tää nyt varmaan haittaa, kun mä käyn silloin tällöin. Joo. Ja tavallaan suurin muutos oli se, että mä rupesin miettimään asioita ja valintoja sillä, että miten tää hyödyttää mua versus mitä tämä nyt haittaa. Just niin. Ja sen jälkeen mulla on tosi helppo sanoa, että hei, ettei mä voi tulla leffaan, koska mä haluan nukkua kunnon yöunet. Ja se, mitä mä konkreettisesti tein yöunille, oli se, että mä pyrin menee joka ilta samaan aikaan nukkua ja herää joka aamu samaan aikaan. 0,5 tunnin gapillä tavallaan niin kuin suurimmilta. Se oli oikeastaan se asia. Sitten toinen mä huomasin, että välillä mä en saa niin hyvin unta iltasi. Joo. Ja mä tajusin sen, että mä tuijotan telkkariin illalla tunni ja menen suoraan siitä sänkyyn. Ja sitten mä tajusin sen, että okei, että en mä voi katsoa telkkari just ennen kuin mä menen sänkyyn. Joten pitää olla vähintään se 0,5 tuntia, mieluummin 45 minuuttia tai tunti. Eli sä analysoit sen, että sä huomasit, okei. Joo, ja siihen sain tietenkin ulkopuolisesti apuukin pikkasen tavallaan vinkkejä siihen. Mutta hei, että älä tsiikaa mitään screenejä. Yes. Niin kuin 45 minuuttia ennen nukkumaan menoa. Vaan lue vaikka kirjaa tai niin, nyt mulla on lapsia, niin leikisit lasten kanssa, ne on vielä, koska nykyään me menen melkein samaan aikaan nukkuu kuin lapset, niin, no niin, se on niin helppoa, että leikin niiden kanssa tai tee jotain muuta. Ja mä huomasin, että sillä on ihan älytön merkitys. Mä en niin koskaan ajatellut, että sillä voi olla niin iso merkitys siihen nukahtamiseen. Mutta se niin kuin mä koin, että se oli niin kuin tosi huikea. Ja siihen ehkä, miten hyvin mä myös nukun. Saatko ikinä mitään selitystä sille? Tai tiedätkö, että miksi se niin vaikutti tuolla tavalla? No, ei ole mitään niin kuin silleen virallista. Lähinnä mä itse sen ehkä ajattelin sen, että se tavallaan, kun telkkarista tai jostain sä katsot niin jotain actionia, niin se ei tavallaan niin pysähdy, vaan se pyörii ja että se on kirkas valo tai jotain tämmöistä, mutta ei ole mitään semmoista niin hirveän virallista. No oikeastaan sä sanoitkin, että toi kirkas valo, se liittyy sinisen valon niin aallonpituuteen, mitä on TV:stä tosi paljon. Että jos se ei mitään filtteri, niin se oikeasti se on tosi raskas. Ja se niin blokkaa melatoniinin tuotannon, se on yöhormoni. Okay. Eli se voi siirtyä jopa 2-3 tuntia, että se tuotanto alkaa. Ja taas toisaalta pitää kortisoli stressihormonitasoja ylhäällä. Joo, just näin, mutta biohakkeria siis voi käyttää vaikka semmoisia aurinkolaseja, jotka blokkaa sen sinisen aallonpituuden. Ja sitten voi katsoa leffaa. Sitten voi katsoa leffaa. Ei tommoista pitää hommaa. Joo, ja sitten vaan melatoniini lisää. Niin. Saman tien nukkumana, ei sentäs. Mutta tuo oli aika mielenkiintoista, että sä tavallaan hyvin intuitiivisesti löysit niitä juttuja, mitä me niin kuin systemaattisesti puretaan osia. Okei, tuossa se juttu on. Mielenkiintoista. Mua kiinnostaisi mennä takaisin oikeastaan siihen yhtä juttuun, mitä sä muutit, joka oli siinä sun treeniohjelmassa. Eli sä kävit läpi sun treeniohjelma, että okei, nämä jutut on järkeviä, näihin sä uskot, että nämä ei toimi. Niin mua kiinnostaisi kysyä niin kuin muutama kysymys. Yksi oli se, että oliko se pelkkää luistelua, eli oliko se jotain muita harjoitteita kuin luistelua, ja sitten toinen, niin kuin, että mitkä sä näet niin kuin, tavallaan turhina? Pikaluisteluharjoitteluhan koostuu niin kuin tosi suurelta osilta kaikesta muusta kuin pikaluistelusta, koska Suomessa ei ole yhtään pikaluisteluhallia. Eli käytännössä, kun meillä loppuu kausi maaliskuun puolesvälissä, mä pidän ehkä kuukauden breiki ja rupean treenaamaan huhtikuun puolesvälissä. Siitä aina ehkä elokuuhun asti me ei käydä kertaakaan luistelemassa. Okay. Eli se on niin kuin kaikkea muuta, jolloin niin kuin me tehdään tosi paljon muuta kuin luistelua. Mutta joo, sitten eli tehdään aika paljon pyörätreeniä. Ja mä oon kilpailutkin pyörällä, kun sitä tavallaan treenannut niin paljon, siitä on tullut aika hyväksi. Ja sitten on tietenkin punttisali, sitten on erilaisia mäkijuoksua, porrasjuoksua, erilaisia loikkaharjoituksia. Sitten jonkun verran tehdään ihan yleisurheilijoita tavallaan, kehitetty vähän nopeusharjoituksia ja näitä. Ja ne, mitä mä pidin turhana, oli tämmöiset, niin kuin me kutsutaan kuivaluisteluksi, mutta käytännössä niin luistelun imitoimista kuivalla maalla. Okay. Ja siis se harjoituksena toimii ihan hyvin ja rasittaa samoja lihaksia, mutta
mä harrastan semmoisia lajeja, missä mun pisin suoritus on minuutti 10 sekuntia. Aivan. Ja valmentaja veti semmoisia treenejä, missä pysyttiin niinku luisteluasennossa 7 minuuttia kerrallaan, sitten levättiin tyyliin joku 5 minuuttia, sitten oli taas 7 minuuttia kerrallaan. Ja niinku tavallaan musta tuntuu, että se vetää ihan vaan jumiin mun jalat, ja mä en yhtään tykkää sit, koska se ei ole sitä, mitä mä teen edes kisoissa. Aivan, eli Se oli niin tavallaan pois, että se niinku, mun mielestä tommoista treeniä pitää tehdä niiden, jotka luistelee 5000 metriä, kun mä luistelen niinku 500 ja 1000 metriä. Että tavallaan me tehtiin mun mielestä ihan väärille tavallaan luistelijoille niinku suunnattua treeniä. Ja varmaan tehtiinkin, koska me treenattiin maajoukkona yhdessä, siinä oli sekä pitkämatkaluistelijoita että sprinttereitä. Että tavallaan että se ei ollut vielä niin kuin viimeiselle asti vietyä kuin mitä nykypäivänä ihan on. kaksi ihan eri Niin, ihan eri kyllä. lihassolu ja ihan erilainen niin kuin se energiaprofiili, mitä siinä on. Että tavallaan semmoisia tosi niin kuin selkeitäkin juttuja. Sitten toinen, mistä mä en hirveästi niin kuin tykännyt, oli se ihan tommoset niin kuin pitkät palauttavat pyörälenkit. Ja no niitä pitää edelleen tehdä jonkun verran. Mä oon nyt niistä ruvennut jo vähän niin kuin nauttimaankin ja tykkäämään niistä, mutta silloin mä en nauttinut niistä. Ja me muutettiin, me ruvettiin vähän enemmän tekemään juoksua. Ja juoksemalla tavallaan tehtiin sitä samaa, koska sille on niin kuin hirveästi merkitystä. Joo. Ja mun mielestä vielä niin kuin pitää tähän väliin mainita, musta oli ihan huikea, kun mä olin semmoinen yläasteikäinen, niin mun valmentaja tiesi, että mä en tykkää pyöräilystä. Tämä oli siis tavallaan eri valmentaja kuin mistä äsken puhuttiin. Ja tiesi, että mä en tykkää pyöräilystä. Niin silloin kun oli pyörälenkki muilla ohjelmassa, niin se laittoi mulle skeittausta treeniohjelmaa. Kun se tiesi, että mä tykkään skeittaamista, mä rakastan skeittaamista. Ja miettikää, minkälaiset pisteet se veti mun silmissä. Ja miten sitoutunut mä olin tekemään kaikki muut treenit, kun mä tajusin, että toi jätkä tajuu mua. Joo. Se oli niinku ihan huikea, että en mä sitä silloin tajunnut silleen. Mun nyt jälkeenpäin niinku ajateltuna, että jätkähän veti ihan niinku huikea kikan, niinku tommonen pikkujuttu, mutta vaikutti ihan älyttömästi niinku muuhun henkilökohtaisesti. Niin ja skeittaus, sitä voi ajatella, että se on hyvinkin palauttavaa. Voi, ja sitten just se, että tavallaan, että se sanoi, että okei, et mene silleen skeittaa, että sä istut siellä rampin päälle, silloin tälleen vedät jotain juttuja, vaan että sä oikeasti 2 tuntia vedät silleen, että niinku istut maksimissaan kuin minuutin, koko ajan rullailet ja vedät temppuja tälleen näin, ja se oli oikeasti hyvää. Kyllä, joo. Että totta kai siinä on omat riskinsä loukkaantumiselle, mutta mitä sitten? Musta tuntuu, että siis suomalaisessa valmennuksessa on vieläkin siis monissa lajeissa vallalla se äänes niin peruskuntokausi. Ja, että oli kyseessä niin kuin laji mikä laji, jos miettii esimerkiksi niin kuin jääkiekkoa tai jalkapalloa, siinä on niin kuin spurtteja. No okei, jalkapallossa juostaan ehkä enemmän, tai vaikka koripallo. Niin mä en näe esimerkiksi niin kuin hyötyä siitä, että vedetään jotain pitkiä niin kuin peruskestävyyslenkkejä, kun se on intervalleja, niin kuin spurtteja. Levätään sitten taas kävellään, niin kuin tosi kovaa kävellään. Ja sulla on vielä erityisesti tavallaan verrattavissa esimerkiksi johonkin niin kuin 400 metrin juoksuun tai vastaavaa. Että mitä hyötyy siitä esimerkiksi sit juosta niin kuin treenimielessä 10 kilometrin lenkkejä koko ajan? Onko sulla siihen? No siis toi on tavallaan semmoinen niin kuin snadisti vaikea alue, koska niin kuin se, että sä kasvatat peruskuntoa ja kaikkea, niin se auttaa sua palautua nopeammin niin kuin niistä treeneistä, jolloin sä pystyt tavallaan treenaamaan enemmän, jos sä oot paremmassa kunnossa. Että tavallaan se on vähän niin kuin semmoista valmistavaa, mutta sitten taas toisaalta, niin jos mennään just tavallaan biohakkerointia ja ajatellaan sitä, että 20% tuottaa 80% se, niin ehdottomasti se peruskuntokausi pitää heittää menemään ja tavallaan keskittyä nimenomaan siihen intervalliin ja niihin nopeusjuttuihin esimerkiksi mun tapauksessa, jos niin kuin tavallaan halutaan mennä siihen, mutta sitä ei hirveästi käytetä. Mutta esimerkiksi tänä vuonna, just kun mä pidin aika pitkän breikin, niin sattui just silleen, että peruskuntokausi meni ohi. Kappas. Ja tavallaan mä skippasin sen ja lähdin siitä menee eteenpäin. Että katsotaan, miten toimii ensi talvena. Mielenkiintoista. Sellainen niin kuin ajatus, mikä mulla heräsi tuossa, kun kuuntelin sua, niin yksi on usein se, että treenattaa just sitä lajia itse, mutta treenasta jotain muuta. Ja jos haluaa oikeasti niin kuin murtautua ikään kuin omista rajoitteista, treenata sitä hermostoa, niin, että sä pääset käsiksi resursseihin, mitkä sulla jo on, mutta sä et pääse niihin tavallaan sillä nykyisellä arsenaalilla, mikä on, niin pitää jollain tavalla rikkoa niitä rajoja. Yksi niistä voi olla esimerkiksi vaikka se, että siellä treenataan niin kuin normaalissa ilma-alassa, niin mennään todella korkealle vetää, missä on jo luonnostaan niin kuin hengästyy helpommin, jolloin se on hapenottokyky paranee merkittävästi. Tai käyttää vaikka huijaa vähän, käyttää jotain, hengittää vaikka snorkkelin läpi tai jonkun power lung-tyyppisen laitteen läpi, jolloin sä vähän niin kuin simuloit ikään kuin saasta avaruudessa. Alppikammiossa tai jossain muussa. Ja sitten taas toisaalta, niin no otetaan nyt vaikka jotain luistelijoita ja muuta, niin joku trampoliini voi olla varmaan aika hyvä niin kuin kans väline siihen.
että oppii niin kuin vielä ehkä sitä koordinaatioa ja sitä hermostoa vielä treenaamaan ehkä vähän piirun verran pidemmälle kuin mitä tapahtuu siinä todellisessa ympäristössä, että oliko sulla mitään tämän tyyppisiä niin kuin havaintoja tai ajatuksia tai muuta siinä treenaamisessa, että treenataan niin kuin jollakin sellaisella tasolla, jolla saadaan se homma vielä pidemmälle? Joo, tuossa on hyviä pointteja, koska noita kaikkia me ollaan tehty, että me ollaan käyty 3000 metrissä niin vetää mäkijuoksutreenejä, tavallaan mikä on ihan eri tuntusta. Me ollaan treenattu niin kuin trampoliinilla nimenomaan niin kuin kropan hallintaa ja tasapainojuttuja. Ja sitten yksi juttu oikeastaan, mikä mulla tuli mieleen, oli siinä vaiheessa, kun me tehtiin 2007 vuonna se muutos, niin yksi juttu oli se, että mä sanoin, että mä haluan uudenlaisen nopeus kautta koordinaatiotreeniosuuden. Mä haluan itse suunnitella se. Se mitä mä tein, mä menin YouTubeen tsiigaan, miten jenkkifutari treenaa. Ja mä otin sieltä niin kuin tavallaan suoraan semmoisia juoksudrillejä, missä mentiin erilaisia juttuja ja aitahyppyjä niin sivu, koska me oltiin aina hypitty aitoja vaan niin kuin tavallaan eteenpäin koko ajan tasaisesti. Nyt me tehtiin aitoja eteenpäin, sivulle, eteen, sivulle, taakse, sivulle. Tavallaan tehtiin siitä niin kuin erilaista ja toi on nimenomaan tavallaan, mitä käytetään niin suomalaisessa urheilussa aivan liian vähän. Että tavallaan mennään niin sieltä, mistä on turvallista ja tuttuu mennä. Mutta nimenomaan mä haluaisin tavallaan lähteä niin rikkoa rajoja ja tehdä erilaista. Ihan puhtaasti siitäkin, että mä olin tosi kyllästynyt treenaamiseen. Niin. Mä haluaisin tehdä siitä mielenkiintoista, monipuolista ja tavallaan mulle semmoista, että se antaa tuo mulle motivaatio, tuo mulle hymy huulille, kun mä treenaan ja tavallaan, että se on monipuolista, innostavaa. Joo. Tuosta päästään taas oivana aasinsiltana just tähän niin kuin voittamisen filosofiaan ja siihen mielen mindsetti-osuuteen. Sä oot tehnyt varmasti niin kuin paljon töitä sen osalla ja sä puhut tästä myös niin kuin muille. Niin haluaisit jotenkin kiteyttää, mikä sun niin kuin mindsetti tai mitä juttuja sä oot tehnyt, että sä hallitset sun omaa mieltä ja teet sä visualisaatioharjoituksia tai jotain niin kuin vastaavia tavallaan, että sä näet esimerkiksi, että miten se niin kuin kisa menee. Käy päässään läpi, sehän voi olla niin kuin tosi iso osa sitä niin kuin harjoittelua. Joo, silloin tällöin teen niin kuin visualisointiharjoituksia, en ihan hirveästi, mutta se oikeastaan mikä silloin 2007 vuonna kanssa niin kuin muuttui ja muutettiin, oli se ajatusmalli, että nyt kun me oikeasti tehdään tämä muutos ja mä oon mukana päättämässä mitä me tehdään ja mä teen niin kokonaisvaltaisen muutoksen, mä tietyllä tavalla rupesin niinku uskomaan siihen, mitä me tehdään. Ja siihen, että mä olin aina kilpailu sillä mentaliteetillä, että mä menen nyt tekemään parhaan, niin katsotaan, mihin se riittää. Perussuomalainen nimenomaan. Ja silloin, kun mä asetin tavoitteeksi, että hei, mun tavoite voittaa olympiakultaa 3 vuoden päästä. Joo. Niin mun tavallaan myös niin kuin mindsetti muuttuu ihan täysin. Mä tajusin sen, että kun mä nyt teen nämä jutut, niin mä voin päästä taistelemaan siitä tavallaan maailman parhaan tittelistä. Ja siihen meni vuosi. Vuodessa mä tajusin, pääsin jo näin lähelle. Mä tajusin sen, että mä oikeasti taistelen. Eli ensiksi mä tajusin, että mä voin taistella. Sitten vuoden päästä mä tajusin, että mä taistelen. Ja siitä vuoden päästä mä taistelin. Aivan niin. Niin käytännössä siinä meni tavallaan semmoinen, että mun piti itse omilla teoillaan todistaa tavallaan itselleni, että se mihin mä nyt uskon on myös totta. Ja tavallaan, että mä menen siinä aikataulussa, mitä me ollaan ajateltukin eteenpäin koko ajan, me mennään sitä junaa, mikä vie sinne päämäärään. Yes. Ja tavallaan mä koko ajan mietin, mulla oli semmoinen ajatusmalli, että mulla on joku unelma. Ja mä ajattelen, että mulla on tämmöiset törkeän pitkät rappuset mun edessä. Ja siellä ylhäällä on mun unelma. Mä en välttämättä edes näe sitä, se voi olla niin pitkällä, se on 3 vuoden päässä. Ja siinä oli yhtä monta askelta, kun mulla oli päiviä siihen unelmaan. Ja mä mietin sitä, että joka ikinen päivä mulla on mahdollisuus kiivetä 1 rappuna ylöspäin. Mutta ainoastaan silloin, jos mä teen mun treenit niin hyvin kuin mä pystyn, mulla oikeasti tulee hyvä treeni. Mä hoidan mun ruokailun niin hyvin kuin mä pystyn, mä hoidan mun unen niin hyvin kuin mä pystyn ja mä pidän mindsetin yllä. Se on se tapa, millä mä saan mentyä sen portaan ylöspäin. Ja mä mietin sitä, että miettikää miten huono fiilis sulla on, jos sulla on 2 tai 1 porras kiivettävänä siinä vaiheessa, kun se aika tulee. Se on aika vaikea siirtää olympialaisia pari päivää eteenpäin sen takia, että mä pystyisin kiipeämään ne viimeiset stepit. Ja mä veikkaan, että muut ei siihen suostu. Mutta mulla tuli tavallaan semmoinen mentaliteetti, että tämä päivä, mitä me eletään just nyt, on niin älyttömän merkityksellinen, että tämä päivä ratkaisee sen, voitaanko mä olympiakultaa vai en. Ja te voitte hyvin kuvitella, että kun sulla on tämmöinen mindsetti mielessä, että tämä päivä on se ratkaiseva, niin mä tein aika törkeä hyviä treenejä joka ikinen päivä. Ja joka ikinen aamu, kun mä lähdin treeniin, mulla oli semmoinen fiilis, että jes, tänään me noustaan sen rappuna. Ja se oli niinku tavallaan muuttunut. Aikaisemmin se oli vaan semmoinen, no niin, mennään treenaamaan, mitäkään tänään ohjelmassa.
Eli tavallaan sä otit sen läsnäolon siihen. Eli sä oot koko ajan, joka hetki läsnä, tietty tavoite mielessä, mutta sä elät sitä niin kuin just sinä päivänä, kun Kyllä. teet sitä. Kyllä. Ja just se, että tavallaan, että mulla oli se unelma niin vahvana mielessä tavallaan, että se oli niin kuin päivittäin mun mielessä. Ja tavallaan mulla oli jopa semmoinen fiilis, että jos mä en tänään tee sitä niin hyvin, niin tavallaan se, että oikeastaan se voisi ajatella niin, että toinen niin kuin mindset ja filosofia, mikä mulla tuli, oli se, että elä elämää niin, ettei sun tarvitse jossitella. Ja mulla tuli heti semmoinen fiilis, että okei, että no tavallaan sillä vanhalla mindsetillä, että no mitä se haittaa, jos mä syön karkkia vaikka silloin tällä. Ei se nyt varmaan mitään haittaa. Mä mietin sitä, että mitä jos mä häviäisin 4/100 olympiamitalista, mitä mä loppupeleissä hävisin. Niin mitä jos mä olisin, tavallaan, mitä jos mä miettisin siinä vaiheessa, että jos mä en olisi syönyt sitä karkkia silloin, tai jos mä en olisi syönyt sitä pullaa silloin, tai jotain muuta vastaavaa, niin oli aika helppo jättää ne kaikki veke. Ettei mun tarvii jossitella. Ja se on se tavallaan tosi iso niin kuin asia, mitä mä myös haluan kertoa muille, että elä elämää sille, ettei sun oikeasti tarvii jossitella, koska se on sika nihkeä fiilis, kun sä oot tavallaan just saavuttamassa unelmaa, ja se karjuutuu, ja sulla on tosi monta asiaa mielessä, mitä sä olisit voinut tehdä paremmin. Mutta siinä vaiheessa, kun mä en saavuttanut sitä olympiakultaa tai mitallia, vaan jäi 5, niin mulla ei ollut yhtään ainutta asiaa, mitä mä olisin miettinyt, mä olisin voinut tehdä paremmin. Eli sä tiedät, että sä annoit niin kuin kaikkea Kyllä. siinä, ja se on niin kuin, se ei ole vaan, että no katsotaan mihin tämä riittää, vaan tiedät, että tämä on nyt se juttu. Niin, ja se, että pitää muistaa se, että mä luistelin koko kilpailujen nopeimman 500 metrin luistelu. Mä olin maailman nopein sillä hetkellä. Ainoastaan inhimillinen virhe toisessa luistelussa tavallaan mut tiputti siitä mitalilta tai voitosta. Että tavallaan mä olin saavuttanut sen, mihin mä olin asettanut tavoitteet. Periaatteessa mä olin maailman nopein. Mutta ihmiset tekee virheitä, totta kai se on luonnollista ja siitä pitää ottaa opikseen. Mutta mä olin tavallaan päässyt, mä olin kulkenut sen polun ja mä olin saavuttanut sen, mihin niinku tähdättiin. Kysymys ehkä sitten epäonnistumisesta, että niin kun, miten sä otit sitten tuossa tilanteessa, kun tapahtui inhimillinen virhe ja oliko se inhimillinen virhe sen takia, että sä olit liian itsevarma siitä voittamisesta sitten nopean luistelun jälkeen, oliko se tokaluistelu? Joo, tokaluistelu, joo. Niin mitä niin kuin tavallaan sun mielessä kävi silloin, kun sä tiparit 5? No siis kyllähän se oli ihan semmoinen fiilis tavallaan, että maailma romahtaa päälle. Siis musta se tuntuu tosi oudolta, koska siinä, mulla on aina ollut silleen, että mulla on usko on ollut mulle tärkeintä elämässä. Ja se on aina ollut tavallaan silleen, että okei, että usko Jumalaan tulee ekana, sitten tulee urheilu ja sitten tulee muut asiat. Jossain vaiheessa meni usko perheurheilu. Ja tällä hetkellä se on se. Mutta siinä vaiheessa mä huomasin, että ei vitsi, että voiko urheilu oikeasti tuoda tämmöisiä tunteita. Se oli tavallaan semmoinen täydellinen romahdus ja semmoinen fiilis, että miten tästä mennään eteenpäin. Oli tosi epätodellinen fiilis ja semmoinen fiilis tavallaan, että miten mä pystyn ikin tästä nousee tavallaan, että jengihän pitää mua ihan nollana. Ja se, mikä oli hauska tilanne oli se, että mähän ennen olympialaisia mediassa selitin, että hei, että mä menen ottaa mitalli. Mä tiedän, että mä pystyn ottaa se. Kukaan mediassa ei uskonut siihen. Sitten kun mä olin ensimmäisen luistelun nopein ja tipahdin 5, niin jengihän kirjoitti mediassa, että mikä pettymys. Vaikka jos olisi mennyt homma niin, että mä olisin tavallaan ekan luisteluun tehnyt se virhe ja tokan luistelun nopea noussut 5, niin mä olisin ollut sankari. Kun se meni tavallaan noin päin, niin se on hauska median käyttäytymisestä väliin huomata tavallaan se, mutta se on niiden työtä, ei siinä mitään. Mutta se, mitä mä tein sen jälkeen, kun tavallaan mä olin päässyt vähän siitä eteenpäin, oli se, että mullahan oli 2 päivän päästä seuraava luistelu. Mulla oli 1000 metriä, jolloin mun piti tavallaan käsitellä se tosi nopeasti läpi, että mä pääsin ylöspäin. Ja se, mitä mä tein, niin tavallaan mä kertasin se homman, hyväksyin itselleni sen, että mä tein virheen. Se ei ollut kenenkään muun syytä. Tavallaan, että mä tein 100% vastuun siitä mun omasta tekemisestään. Koska se, että jos sä rupeat tavallaan miettimään sitä, että hei, että se olikin ton syytä, tai jos toi olisi tehnyt paremmin ton, niin mä olisin voinut olla, niin sä jäät siihen kierteeseen iäisesti. Ja se ei vie ikinä mihinkään, se on aina niin helppo ulkoista, kun oli tätä, oli liukasrata ja oli vähän epäsuotuiset tuulet ja kaikkea tämmöistä, mutta on huikeaa, että pystyy ottaa itse se vastuun siitä omasta tekemistä ja niin kuin sanoin, niin se varmaan just nopeuttaa sitä käsittelyä, että sen hyväksyy. Kyllä, nopeuttaa sitä ja mun mielestä kasvattaa itteensä tosi paljon. Ja no sit mä pyrin tavallaan vähän jättää sitä taka-alalle, että mä pystyn se kisan vetämään ja sitten ehkä käsitellä se paremmin tavallaan vähän ajan kanssa.
Ja seuraavan päivänä, kun mentiin jäähallille harjoittelemaan, ei ollut siis vielä kisapäivää, yksi välipäivä, niin kyllähän mä tavallaan niin kuin romahdin, kun mä näin vaan sen hallin silleen, että ei vitsi, että tänne joutuu mennä. Ja vedin siitä treenit alta pois. Mutta siinä parin päivän aikana mä sain tavallaan niin kuin kasattu itteni siihen kuntoon, että mä vedin niin kuin elämäni yhden parhaista 1000 metrin kilpailuista. Olin 8. olympialaisissa, mikä oli mulle niin kuin tavallaan tosi paljon hienompi saavutus kuin 500 metriä, koska 1000 metriä oli semmoinen mun kakkosmatka. Eli meni niin kuin todella hyvin. Ja se tavallaan todisti mulle itselleni sen, että hei, että mä tein virheen, mä tipuin ihan pohjalle, mutta parissa päivässä mä edelleen sain niin kuin parhaan mahdollisen niin kuin outputin itsestäni. Kyllä. Ja se oli niin kuin siisti fiilis huomata silleen, että hei, että kyllä tästä noustaan. Mahtavaa. Onko sulla mitään monilla on esimerkiksi mindfulness-tekniikoita tai jotain meditaatiota tai mielen tyhjentämistä tai vastaavia, niin onko sinulla käytössä mitään tämmöisiä? Ei oikeastaan. Mä en tiedä, mä luulen, että jollain tavalla se usko, mikä mulla on, niin se on ollut tosi iso niin kuin henkinen valmennus mulle. Et mä oon käynyt itse asiassa tässä viime vuosi, mulla on tosi paljon ruvennut kiinnostaa niin kuin henkinen valmennus niin kuin urheilussa. Ja mä oon käynyt tosi monellakin tavalla valmentajalla niin kuin juttelemassa. Mä en oikeastaan mistään niin kuin löytänyt semmoista juttua. Jokukin sanoi mulle silleen, että hei, että vähän haastava keissi, kun yleensä tänne tullaan jonkun ongelman kanssa. Että tavallaan ruvetaan ratkoa sitä, mutta kun sulla ei oikeasti ole tavallaan mitään ongelmia. Mutta mä halusin niin löytää, että olisiko siellä silti jotain parannettavaa. Tavallaan koko ajan semmoinen ajatusmalli tai semmoinen ajattelu, että olisiko jossain vielä jotain parannettavaa, mikä voisi viedä mua eteenpäin. Se oli se juttu, mutta mä en ole vielä siitä löytänyt sitä niin kuin juttua. Mulle se on enemmän sitä, että mä jätän tavallaan se vähän niin kuin suurempien käsien varaan, että mä teen niin kuin parhaani, mä asetan tavoitteet oikeasti korkealle ja teen duunia niitä eteen. Se, mikä se lopputulos on tavallaan, niin ei ole kuitenkaan ehkä mun käsissä. Mä uskon tavallaan silleen. Ja se tavallaan, niin kuin, se tuo mulle tosi paljon lohtua siihen, että sit kun mä en onnistukaan, niin tavallaan, että ei elämä ollut siinä, vaan tästä mennään eteenpäin. Se on niin kuin ollut mulle iso juttu. Tuossa on niin kuin ihan ehtaa biohakkeriainesta, että tuommoinen jatkuvan parantamisen ajatus ja idea omalla kohdalla, että aina on jotain uutta opittavaa, aina on jotain uutta löydettävää, jossakin piilee niin kuin mahdollisuus siihen. Mitä, jos niin kuin miettisit tavallaan, että sulla olisi jotain häkkejä, niin kuin, että sä oot niin kuin oman urassa aikana huomannut, että nämä on oikeasti toimivia juttuja, että vitsi, että kun muutkin tietäisi, niin tuleeko sulla mieleen jotain semmoisia, mitä sä haluaisit nyt jakaa tässä, että okei, toi juttu oli vaikka niin kuin jonkun kyykyn parantamiseen tosi oleellinen, tai ne voi olla jotain arkisiakin juttuja. Mitä sä oot huomannut vähän niin kuin häkkeinä? No yksi asia on niin kuin, nimenomaan niin kuin tavoitteen asettamisen tekniikka. Se oli hauska juttu, kun mä oon tehnyt niin kuin tavoitteen asettamista aika pitkään, mutta mä en ole koskaan niin kuin ajatellut sitä sen tarkemmin, että miten se pitäisi asettaa tai miten se oikeasti auttaa, mutta se vaan on ns. Pakollinen, urheilijan pitää asettaa tavoitteet. Ja mä rupesin lukea aika paljon kirjoja, mä luin myös siitä aiheesta paljon kirjoja, ja mä löysin tietyllä tavalla sen niin kuin teorian sille, mitä mä olin jo tehnyt, mikä oli tosi hauska. Ja sen takia, kun mä löysin sen teorian, niin se auttoi tavallaan mua myös opettaa sitä muille. Ja mä koin sen, että tavoitteen asettamisessa on 3 niin kuin, tavallaan semmoista pääpointtia, mitkä on mulle ainakin ihan älyttömän tärkeitä. Ensimmäinen on se, että kyllä, nyt kirjoittakaa ylös. Tarkkana siitä. Tavoitteen pitää olla mitattavissa oleva ja yksinkertainen. Eli niin, jos, siis nämä varmasti kaikki tietää, nämä, niin kuin te, ketkä olette oikeasti näihin aiheisiin tutustunut, mutta oikeasti tosi moni ihminen, urheilijatkaan niin kuin ei tiedä näitä juttuja. Mutta eli sen pitää olla niin kuin mitattavissa oleva ja selkeä. Ihan vaan puhtaasti sen takia, jos sä tavoittelet, että mä haluan laihtua esimerkiksi. Niin millä sä koskaan mittaat? Sä et koskaan saa sitä fiilistä, sitä onnistumisen fiilistä, mikä motivoisi sua tekemään uusia tavoitteita ja tavoittelee vielä enemmän. Ja sä et niinku hyödy siitä tavoitteesta mitään, jos se on niinku semmoinen, mikä ei ole selkeästi mitattavissa oleva. Kakkosasia, mikä on ihan saadaan tärkeä, on se, että sä kirjoitat oikeasti tavoitteet ylös. Ja se, mitä mä teen, on se, että mä teen aina, kun mä laitan yleensä vuodeksi kerrallaan niin kuin vuositavoitteet, niin mä teen niistä semmoisen niin kuin taustakuvan mun tietokoneen ruudulle. Eli mulla on koko ajan, aina kun mä oon vaan tietokoneen, niin mä muistan ne tavoitteet, mä näen ne, ja ne pysyy koko ajan mun mielessä. Ja tavallaan ne on niin syvällä mun alitajunnassa, tavallaan, että alitajuntakin auttaa mua niissä mun tavoitteissa. Ja se on niinku ihan mieletön. Mä oon niinku ihan vasta viimeisten vuosina aikana huomannut, miten suuri voima sillä on. Eli sä tavallaan ohjelmoit ittees niin kyllä, koko joo, ajan. nimenomaan. Ja tavallaan ne tavoitteet ohjelmoi mua, että mitä kohti mä haluan mennä. Että munhan pitää päättää tavallaan se, mitä kohti mä haluan mennä.
se on perusedellytys, että sä voit tehdä tavoitteet, ennen kuin sun pitää tietää, mitä sä haluat, mikä ei kaikille ole ihan itsestäänselvyys. Kolmas asia on se, että tavoitteelle pitää olla deadline, joku aikaraja. Jokainen meistä tietää sen, että jos huomenna on joku keissi, mikä pitää töissä palauttaa, niin tänään iltan tehdään aika kovaa duunia, eikö niin? Mutta jos sille ei ole mitään deadline, niin et sä tänään tee kovaa duunia. Ei, tää huomaa, ja mulla se on niin, se pitää olla siinä, ja mä oon usein parhaimmillaan, niin tyyli joku muutama tunti ennen, tulee silleen superfokus ja niinku. Nimenomaan, ja sitten kun sulla on se deadline, niin sun on, varsinkin jos puhutaan vähänkään isommista tavoitteista, sun on pakko tehdä itsellesi aikataulu. Ja se potkii sua niin kuin tekemään duunia. Se voi tuntua välillä jopa inhottavalta, kun sun on pakko tehdä se. Mutta kun sä teet sen, minkä sä oot itsellesi tavallaan luvannut ja asettanut, niin sä kiität myöhemmin. Kyllä. No on aivan mahtavia, oikein. Siis todella huimat kiteytykset. Ja on noista kaikista kyllä ihan täysin samaa mieltä yrittäjänä ja olet sitten biohakkerina tai minä ikinä, että jos ei tuommoisia asioita mieti, niin ei pääsekään mihinkään. Jos juokset 100 metriä, jos ei sulla aikaa siitä, mitä sä juokset, sä voit fiilistellä, että no ehkä mä juoksin vähän nopeammin kuin viimeksi, mutta sulla ei ole mitään pojua, jonka puitteissa voit sanoa, että no nyt oli vähän parempi. Ja just toi niin kuin deadline ja paine itse on kyllä sellainen, että mä aloitan kaikki jutut aina viime tingassa. Ja siis se on vain jotain aivan maagista. Siis mä pidän 100 esitystä vuodessa esimerkiksi. Mä saatan autossa matkalla luentopaikalle tehdä mun presentaation. Okei, musta on tullut niin hyvä, että mä en tarvitse enää viikon valmistelun. Pystyn tekemään sen siinä, mutta silti aina vähän semmoinen, että ei vitsi, nyt se on pakko tehdä. Nyt viimeistä. Samalla ajat autoa eteen. Joo. Siis mä olin Saksassa puhumassa tossa, niin mä tein sen ihan oikeasti autossa matkalla sinne luentopaikalle. Mulla ei ollut oikeasti aikaa silloin viikolla missään vaiheessa paneutua siihen. Se oli yksi mun parhaita esityksiä. Joo. Mä luulen, että me jätetään toi tohon. Toi oli tosi hyvä. Mutta meidän pitää valitettavasti pikkuhiljaa lähteä räppää tätä settiä kasaan. Olisiko sulla ollut Olli joku niinku painava kysymys, mikä pitäisi heittää ennen meidän niin sanotusti viimeistä kolmikkoa? Joo. Nyt meni ihan hiljaisesti. Se tuli niin hirveästi tämmöistä matskua. Urheilijan niin kuin se mentaliteetti, mikä on se tavallaan se niin kuin driving force, miksi sä haluat tehdä tätä? Tavallaan mitä sitten, kun on saavuttanut sen jutun, niin mitä sitten? No mä näen nimenomaan oman urani aikana sen, että jos sulla ei ole sitä selkeää tavoitetta, sitä selkeää tunnelmaa, niin on tosi vaikea löytää sitä motivaatiota. Ja sen takia mulla niin usein ennen 2007 vuotta, mulla oli tosi usein semmoisia ajanjaksoja, milloin mulla ei napannut yhtään treenata. Ja se on oikeasti, se on tosi jännä huomata, mutta se menee elämässä silleen. Että sit kun sä asetat selkeät tavoitteet, totta kai sun pitää rakastaa lajia ja kaikki nämä on tärkeät ja sä teet sitä sydämestä, että et rahasta ja tälleen. Nämä on semmoisia kliseitä, ne pitää olla niin kuin selkeitä totta kai. Mutta se, että mä oon kokenut sen, että sit kun sulla on oikeasti selkeä päämäärä, selkeä fokus, niin se motivaatio tulee niin kuin tavallaan sitä kautta. Että sulla on joku, mitä kohti sä tavoittelet. Että sulla on joku, minkä takia sä haluat kehittyä, minkä takia sä haluat rääkätä ittees joka päivä tavallaan niin kuin, ihan niin kuin loppuun asti. Että se tuo mulle sitä. Ja niinä ajanjaksoina, esimerkiksi nyt tänä kesänä, mä harkitsin tosi pitkään, että vieläkö mä jatkan urheilua vai en. Ja mä luulen, että suurin osa syytä siihen, että miksi mua ei napannut treenata, oli se, kun mulla ei ollut minkäänlaista niin kuin päämäärää, ei ollut minkäänlaista tavoitetta. Tavallaan kun just oli edellinen olympiadi mennyt ja siellä oli selkeä tavoite, ja ei ollut asetettu mitään uusia tavoitteita, niin oli tosi vaikea niin kuin löytää sitä motivaatiota. Ja sanotaan tällä hetkellä on semmoinen fiilis, että onneksi se löytyi sitten lopulta, ja nyt on tavallaan asetettu tavoitteet sitten taas ja mennään niin kuin eteenpäin. Sitten päästään, mikä on sun seuraava tavoite? No nyt mulla on tavoitteena mennä tällä hetkellä niin kuin vuosi kerrallaan eteenpäin. Et mulla se ensimmäinen arvokisamitali edelleen odottaa siellä, että nelossijoja tosiaan on muutamia. Niin se on niin ensi talven tavoite selkeästi. Voidaan biohakkeroida sut vielä mitaleja. Mahtavaa. Joo. Huimaa, kiitos älyttömän syvällisiä, mielenkiintoisia, hyödyllisiä vinkkejä. Mutta meillä on tapana usein kysyä aina sitten kolme niin kuin tavallaan sellaista ehkä nopeata vinkkiä, ei tarvitse liittyä urheiluun tai mihinkään muuhun, jotka on niin kuin sun 3 tällaista ehkä niin kuin biohakkerin vinkkiä tai elämäohjetta, joilla niin kuin päästään siihen parempaan suorituskykyyn. Tästä tuli kyllä monta jo sellaista niin kuin käsiteltyä, mutta
irtoisiko susta vielä 3 sellaista niin kuin ohjetta, jonka sä antaisit vaikka omille lapsillesi? Voi olla ihan mitä vaan. Joo. No ensimmäinen, mikä tulee niin kuin ihan selkeästi mieleen, on se, että lue joka päivä, opi joka päivä jotain. Joo. Se, mitä mä teen nykyään, on se, että meidän lapset herää 8-9 aikaa, mulla on treenit aikaisintaan 8-9 aikaa, mä herään silti joka aamu 6. Mä joka aamu luen tunni kirjaa ja opiskelen. Mä opin sieltä. Mä oon viimeisen vuoden aikana lukenut 80 kirjaa. Wow. Se on niinku ollut semmoinen, mikä on niinku räjäyttänyt tavallaan oman niinku tajunnan ja antanut itselle oikeasti suunnan ja antanut elämää ihan niinku uuden drivein. Niinku tavallaan ei liity puhtaasti edes urheiluun, vaan urheilun ulkopuoliseen elämään. Nimenomaan. Se on niinku semmoinen ihan ykkönen. Ja sitten toinen asia on se, että sillä ei ole mitään merkitystä, mistä lähtökohdista tuut. Mä itse 6-vuotiaana, mun vanhemmat eros, me muutettiin mun isän luokse asumaan. Puolen vuoden päästä mun isä sairastui syöpää. Me jouduttiin muuttaa äidin luokse asumaan. Puolen vuoden päästä mun isä kuoli. Siitä puolen vuoden päästä mä rupesin pikaluistelemaan. Yksinhuoltaja äidillä ei ollut hirveästi rahaa. Mä luistelin yläasteikäiseksi lainaluistimilla. Jätkät muut luisteli trikoot päällä, mulla oli tuulipuku, ei ollut varaa ostaa trikoota. Jos miettii sitä, minkälaista lähtökohdista tavallaan mä oon ponnistanut, niin aika moni olisi silloin lyönyt vetoa, että toi jätkä ei koskaan ole se maailman huipulla. Mutta sillä ei ole mitään merkitystä, mistä sä tuut, vaan sillä, mitä sä haluut oikeasti, mitä sä oot valmis tekemään. Se on niin kuin toinen tavallaan vinkki. Sitten ehkä 3. vinkki, mitä voisin antaa, on se, että niin kuin usko siihen omaan tekemiseen. Että tavallaan, että kun me ruvetaan tekemään jotain, mitä me rakastetaan, mitä me oikeasti halutaan, niin sä et välttämättä tosi heti hirveän hyvä. Mutta kun sä oikeasti rakastat jotain asiaa, sä oot valmis tekemään duunia se eteen, niin vuodessa saat ihan uskomattoman määrän niin kuin tavallaan oppia ja kehityt siinä asiassa, jos sä käytät siihen aikaa ja teet sitä. Mä oon itse huomannut tavallaan sen, että jos sä haluat johonkin suuntaan mennä, niin käytä siihen aikaa, tee siihen duunia, niin vuodessa, mikä tuntuu tavallaan lyhyeltä ajalta, esimerkiksi oppia jotain ammattia tai jotain juttu, vuodessa pystyt kehittymään niin huimasti, että sä pystyt tekemään duunia jollain alalla. Todellakin. Niin se on tavallaan se, että usko siihen, mitä sä teet, on ehkä semmoinen 3. Allekirjoitan noin kaikki täysin ja pystyn samaistumaan oikeastaan niin kuin joka kohtaan myös. Joo. On sanaton. Olen myöskin erittäin hyvin kiteytetty. Kiitos Mika Poutala. Kiitos, tämä oli todella mukava. Näkyy, että olet kyllä niin kuin nämä polut ihan oikeasti joutunut käymään läpi ja sisäistänyt ne sitten sieltä. Että tässä on kyllä paljon vinkkejä semmoisille ihmisille, jotka haluaa optimoida ihan mitä tahansa omassa elämässään. Ja me ollaan tosi kiitollisia sulle siitä, että tulit jakaa nämä vinkit meidän kanssa. Ilman muuta. Joo, mahtavaa. Joo, kiitos myös katsojille tai kuuntelijoille siellä, missä ikinä olettekin. Ja biohackerit.fi, sieltä löytyy lisää materiaalia. Meillä alkaa tulee nyt näitä podcasteja myös kiihtyvää tahtia kohti vuoden loppua. Kiitti. Morjens.